Arvoisa puhemies! Kuten tässä edustaja Juuso totesi, niin perussuomalaisten linja on ollut se, että perheet itse tietävät oman tilanteensa parhaiten ja osaavat parhaiten arvioida sitä, mikä heidän perheelle sopii, sopiiko äidin vai isän jäädä vai miten, ja miten he jakavat nämä perhevapaat. Ja muistelisin kyllä, kertokaa ihmeessä, jos olen väärässä, mutta muistelisin, että ennen vaaleja tämä sama linja oli myös keskustalla, joka täällä kernaasti nyt tätä esitystä ihastelee. Mutta arvoisa puhemies, haluan todeta tästä omaishoidon palkattoman, 5 päivän palkattomasta vapaasta, että tämä on kyllä suuri pettymys työssäkäyville omaishoitajille. On nimittäin niin, että olkoonkin, että tämä on alku, mutta jos ajatellaan omaishoitotilanteita, niin se 5 päivän palkaton vapaa ei ensinnäkään yleensä riitä saattohoitotilanteeseen. Sitten jos meillä on vaikkapa vaikeavammainen lapsi, joka saa infektion, niin hyvin harvoin ne menee 5 päivässä ohi, vaan ne usein pitkittyy ja mutkistuu. Ja tässä on nimenomaan se heikkous, että sen lisäksi, että usein omaishoitajalla tilanteessa, jossa hän tarvitsee vapaata, on inhimillinen hätä, mutta sitten hänellä tulee vielä taloudellinen ongelma siitä, että hän joutuu jäämään työstä pois palkattomalle vapaalle. Ymmärtääkseni omaishoidon liitot esimerkiksi ovat ajaneet tätä vapaata sellaiseksi, että tästä saisi samantyyppisen korvauksen, Kela-korvauksen, mikä myönnetään sairasta lasta kotiin jäävälle vanhemmalle. Ja tämä olisi se suunta, johon näiden osalta tulisi mennä. Mutta niin kuin tässä todettiin, perussuomalaiset omassa vastalauseessaan esittää 100 päivää, ja 100 päivää on jo sellainen, jossa kykenee näitä varsin haastavia tilanteita hoitamaan. Ja on mielestäni niin, että hyvin usein vaalien alla puhutaan omaishoidosta ja omaishoidon tärkeydestä ja erityisesti omaishoidon ja työn yhdistämisestä, mutta jostain syystä sitten, kun tullaan tähän lainsäädäntötilanteeseen, niin ne juhlapuheet, jotka ennen vaaleja tehtiin, niin unohtuvat. Ja olisi joskus kiva nähdä, että tämä omaishoitajien arvostus näkyisi totta vieköön näissä lakiesityksissä, jolloin heidän elämäänsä oikeasti pystyttäisiin helpottamaan.